Joo, eli tavoitteena on, että tässä ohjaajataidot tarttuu sillä osa-alueella, että ohjaaja ei ikinä saa jäädä niin kuin apuun. Tämä oli jatkona nyt näiden aikuisten aikaisemmille seikkailukasvatuksen opinnoille ja Melonnan ohjaajataitojen opinnoille, että opiskellaan tämmöistä niin kuin spesifiä turvataitoa, eli eskimokäännöstä. Mutta sen lisäksi tässä on vielä meillä pelit ja leikit altaassa, tämmöinen niin motivoivat jutut ja sitten tietenkin allasmelontaa harjoittelu, muuten sivuttaissiirtymiset ja tuenne. Tälle melontahommaa mä lähdin sen takia, että mulla on melontaohjaajan kurssi ja mä oon suorittanut samalla siinä SKER 1 opintojen kanssa. Ja niitä tukia ja muita kun harjoittelee, niin olisi kiva osata toi eskimo, ettei tarvi aina kömpiä ylös sieltä. Plus, että tässä voi harjoitella vielä niitä tukia. Ja töihin mä oon saanut niistä uusia välineitä toimia nuorten ja lasten kanssa. Itse asiassa niin paljon uutta intoa, että on jäänyt samaan työpaikkaan osaksi sen takia, että se on siellä havaittu hyvin toimivaksi hyvin lyhyessä ajassa.